ammattilaislistansa ja 5 ottelua Juhon Tolppola on pystynyt päättämään ennen täyttä aikaa. Ikä hänellä on 23 vuotta, kotipaikka ja syntymäpaikka Vantaa, paino 66,6, pituutta 173 senttiä, valmentaja ja manageri Pekka Mäki, co-managerina eli avustavana managerina on Jaakko Helminen, joka järjestelee näitä otteluita suomalaisammattinyrkkeilijöille ulkomailla. Ja näin varmaan pääsemme pian aloittamaan. Aminilla tuntuu olevan perhosia vatsassa. Kyllä tässä on. Jännittää tosi kovasti Juhon puolesta. Me uskotaan näin. Me etukäteen keskusteltiin tästä ottelusta. Me uskotaan, että Tolppola ottelee muutama ensimmäisen erän aika rauhallisesti. Antaa Orlandon tehdä työtä. Ja sitten kun aika tulee, niin ottaa aloitteet haltuunsa. Eikö näin sunkin mielestä ole? Joo, kyllä mä tuon valmentaja Pekka Mäen kanssa juteltiin, että semmoinen taktiikka, että aluksi lähdetään tarkkailemaan ja sitten lisätään vauhtia. Molemmat ovat oikeakätisiä nyrkkeilijöitä ja Tolppola Juholla on sellainen mielestäni ongelma, että hän ei malta, että on niin hyvä kuntoinen ja yrittää koko ajan heti täysillä. Ja Tolppolan luonne on sellainen, että 100% peliin ja vielä lisää toinen 100%. Heti täysillä ja 100% lisää vielä, niin se on hänen taktiikkansa yleensä. Niin kun ottelu alkaa reippaansa just kuin vaihdossa. Orlando ei hyökkääkään niin paljon tietenkään, kun hän tarkkailee vähän kokemuksella. Hyvä oikea Tolppolalta. Ja hyvä toinen oikea Tolppolalta. Miltä näyttää? Tosi hyvin lähtenyt liikkeelle. Ei näytä Juha ainakaan jännittävää yhtään, että heti on mukana ottelussa. Joo, näin on. Molemmat on saanut muuta jo osumia perille, että tietenkin 12 erää ottelua edessä, niin osumia kyllä pitäisi välttää ottamasta osumia. Mielellään antaisi kyllä, se olisi joo, ihan kyllä, hyvä. Kyllä ammattinyrkkeilyssä vasen suorakin tekee jo niin pahaa jälkeen, että kyllä kaikki iskut pitäisi yrittää väistää mahdollisimman hyviä. Olla koskematon. Kyllä näin. Hyvä oikea. Hyvä oikea. Oikein menee perille Juholta. Oikein hienosti. Orlando osaa suojata vasemmalta koukulta. Tästä tulee rankka ottelu, jos tätä vauhtia nyrkkeen. Vasenta suoraan enempi Juho saisi tehdä valmistella ja sitten vasta iskee oikealla mielestäni. Mutta Juho tietää varmasti asiat. Orlandon isku meni vähän alas ehkä. Molemmat on ehkä jäykän olosia tässä ottelussa. Tässä voi tulla katkeamisia ja väsymisiä. Jos on rento kummallakaan nyrkkeilijällä mielessä niin tällä hetkellä. Mutta on hyvin päättäväisesti molemmat nyrkkeilijät. Orlando on varmaan ihmeessä, kun nuori suomalainen pistää heti tuulemaan. Joo, kyllä mä uskon, että se on yllätys varmaan Orlandolle, vaikka Orlando on ollut monessa kehässä. Että hänellä on takanaan 12 eräisiä otteluita, 10 eräisiä otteluita, useita titteliotteluita. No niin, ja nyt ekassa erässä heti yleisökin syttyy. Tolppola ei malta vetäytyä, ja tietenkin hyvähän se on laittaa heti tietää, mistä on kysymys myös vastustajille. Ja ensimmäinen erä päättyy. Mitä sanoo tuomari Asikainen? Tasainen erä, mutta laita kyllä 10-9 Tolppolalle. Respira, Orlandi. Ammattinyrkkeilyssähän otellaan erä erältä. Pyritään voittamaan eriä ja joka erässä täytyy tuomareiden löytää voittaja, vaikka kuinka pieni ero, niin voittaja. Ja IBF-liitolla varsinkin, niin se on korostunut, että mun ymmärtääkseni siellä on ihan vaatimuksena, että tuomareille vaaditaan, että joka erästä täytyy löytää voittaja. Mielestäni Juho sai tässä erässä selvemmät osumat paremman suojan oman suojauksen ansiosta, että Orlando ottelee mielestäni aika avoimesti.
Joo, näin on joo. Ja turhia osumia Juho Tolppolakin otti siinä minusta siihen jännittäin yliyrittämisen takia, että Orlando pääsi turhia osumia pari saamaan siinä. Ja nyt on lämmöt päällä jo. Ja tämä tittelihän on mielenkiintoinen meidän kannalta täällä Suomessa, että Jyri Zell hallitsi tätä titteliä vuonna 2001. Hän voitti erittäin rankassa ottelussa Christian Bladin tyrmäyksellä 9. erässä. Ja tämän tittelin historia alkaa ensimmäisen kerran tästä IBF-liiton Intercontinental-tittelistä oteltiin vuonna 1989. Se on se, kun Engels Pedrosa voitti Young Dick Tigerin teknologisella tyrmäyksellä 3. erässä, että tämä tapahtui Kaliforniassa, USA. Alussa näitä tämän liiton, tätä Intercontinental-titteliä oteltiin Amerikassa, Amerikan mantereella, mutta sitten se on sijoittunut Eurooppaan ja nyt viime vuodet tämä on otettu ihan pelkästään Euroopassa. Ottelu jatkuu samalla tavalla ilmeisesti, vai mitä mieltä? Mun mielestä Orlando lähtee vähän pakittelemaan tässä, että varmaan kehäkulmassa sanottu, että yritetään lyödä vastaan. Joo, selvästi toi ei ollut kovinkaan hyökkäävä ainakaan tämä erään lähtö. Ja nyt hän yrittää vastaiskulla käyttää oikeita yläkoukkuun näköjään tolppalan poske. Tuolta yrittää Orlando. Juholla on lähtenyt aika hyvin mennä. Nyt hän on vapautuneempaa tämä nyrkkeily jo. Orlando on sen verran kokemusta. Ja niin, nyt hyvä vastaisku tolppalalta. Ja hyvä suojaus. Orlando on tyyliltään, vaikka hän on vähän lyhyempi, niin kuin pystympi kuin tolppalat, jollakin tapaa vähän takajalalla seisoo. Hyvä osuma taas tolppalalta. Hyvin pääsee Juho lyömään tuota vasemman käden yli omaa oikeaa. Ja molemmilla näkyy olevan sama tavoite, että Orlando hakee myös, mutta Orlando lyö eri tavalla, että Orlando lyö niin kuin koukkuna. Ja Tolppola lyö suorana oikein. Hyvä erittäin oikein. Hyvä. Hieno suoritus. Ja hyvä torjunta taas Orlandon oikein. Ei koskaan saavuttanut. Hyvä. Taas oli hyvä osuma itseltä ja hyvä väistys. Taas hyvä osuma. Kyllä mielestäni Juho saa selvemmät osumat tässä koko ajan. Joo, tää erä kyllä on paremmin. Tolppolan osumia. Ja näin erä päättyy. Mehän voidaan antaa täällä reilusti piste Tolppolalle ja 9. annetaan italialaisten tuomareiden tuolla kehän vieressä antaa sitten Orlandolle, jos heillä kantti kestää, mutta me annetaan ainakin tää erä. Kyllä tää oli mun mielestä selvästi 10-9 Tolppolalla. Erähän päättyy, ellei tapahdu lattialyöntejä eikä varoituksia, niin se päättyy voittajalle annetaan 10 pistettä ja hävinneelle 9 pistettä. Ja lattiassa käynti pudottaa erän hävinneeltä pisteen, tai lattiassa käyneeltä pisteen aina. Mä luulen, että Juho pääsee paremmin ja paremmin mukaan erä erältä. Joo, näin mäkin uskon ja toivon ja uskon ehdottomasti, että Juhon kunto on niin hyvä ja nyt te näyttää vapautuneelta tämä. Nyt Orlando taitaa olla saanut käskyn vähän lisää. Orlandolla vasen silmäkulma on aika tumman näköinen. Joo, turvoksissa on sattunut ja taas osuu tolppula hyvin. Nyt täytyy malttaa. Antaa Orlando tulla ja iskeä vastaan, koska Tolppolan oikea tuntuu löytyvä hyvin perille. Harhautus ja taas iskee oikein. Tolppolalla on hyvä suojaus, toista ei ole Orlando kovinkaan helppo iskeä. Kehätuomari huomautti Tolppolaa puskemisesta. Joo.
Orlandohan on, nyt on sellainen titteli, kun on tietysti Euroopan mestaruustitteli on hyvin arvostettu ja arvokas titteli. Euroopan mestaruus aina ja EU-tittelin, eli on sellainen, niin kuin, miten mä sanoisin, esiottelu varsinaiseen titteliotteluun, niin on Euroopan nyrkkeilyliitto perustanut sellaisen tittelin kuin EU-titteli, ja Mikele Orlando on siinä virallinen haastaja välisarjan EU-titteliotteluun. Mestarina on myös italialainen Antonio Lauri. Ja Euroopan listalla on pohjoismaisista Thomas Damgaardon kärjessä, melko kärjessä, ja EU-listalla Thomas Damgaardon ykkösenä mestarin ja haastajan jälkeen, ja muita pohjoismaisia siellä ei näykään, että Keski-Euroopassa en... Ai, nyt pääsee. Jää turhaan alle. Juhon pitäis vaan pitää Orlando kaukana ja nyrkkeillä suorilla. Kyllä, joo. Malttaa vähän. Nyt Orlando lähti painamaan. Ja Orlandon... Raskasta toi painiminen. Vähän pitäis antaa pikkusen pitemmällä pysyä. Nyt Orlando pääsi pari kertaa junttaamaan oikein koukun. Tolppolan poski. Nyt ei osunut kummatkaan. Taas Orlando sai hyvä osuma. Nyt sai vasemmalla. Nyt on taistelu, mistä yleisö pitää. Ja tää on reilu ammattinyrkkeily. Tää on kovaa, mutta rehtiä peliä, niin kuin sanotaan. Kyllä. Vai mitä mieltä olet? Ja hyvä Kyllä. osuma tolppolan. Erittäin hyvä osuma. No, Orlando kuittas. Tolppola sitoo turha, se on hyvin raskasta tuossa. Sitten on tuomari Ansikainen vääntää paperille. Mä en näytäkään. Me ollaan eri mieltä näistä erätuomioista. Mä edun laittamaan tän erä kyllä Orlandolle niukasti. 10-9. Juho osui ehkä enemmän, mutta Orlando pääsi mun mielestä myllyttämään ja sai ehkä kumminkin kovemmat osumat. Joo, ja ammattinyrkkeilyssä on, tai ammattinyrkkeilyn arvosteluperiaatehan on se, että pisteitä annetaan onnistuneista hyökkäyksistä. Eli silloin niin kuin tavallaan sä hyökkäät ja isket osumia, niin sä voitat sen tilanteen. Ja taas puolustais oikein hyvää iskujen vaihtoa. Tulee olemaan rankka ottelu molemmille. Orlando edellisessä ottelussa, oliko se, hän taisi ottaa 6 erää romanilaista Sursikaa vastaan, niin hän oli aika väsynyt 6 erän jälkeen. Saa nähdä, miten niin tässä ottelussa käy, kun sitten edellisestä ottelusta on vain 3 viikkoa, että ei siinä hirveästi 3 viikossa kuntopohjaa paranneta. Joo, näin mä kuulin kanssa, että Orlando ei ollut kovin hyvä siinä ottelussa, oli niin kuin aikaisen väsymisen merkkejä osoittanut, ja kulmavamma oli ollut vielä, että todellisuudessa hän ei ole todellakaan pystynyt hyvin valmistautumaan tähän otteluun, kun siitä on 3 viikkoa aikaa, ja aina ammattinyrkkeilyottelu niin vaatii jonkun verran lepoa ottelun päälle. Niin siihenhän myös Pekka Mäki varmaan on taktiikkaa perustanut tähän näihin tosiasioihin, että ja Orlando tekee töitä lähellä ja Tolppola sitoo. No nyt sekaan vaan. Ai, paha kohko. Vartalolyöntejä ei iske kumpikaan. Niitä saisi kyllä nähdä. No nyt Orlando tuli niinku pyydettäessä, niin iski oikealla palleessa. Jaloilla noin. Liikkua pitäisi enemmän. Nyt jää tätä menee painimiseksi. Toi paineminenkin väsyttää yllättävän paljon. Kyllä, se on varmaa, kun iskuja tulee ja iskuja pitäisi itse antaa, niin se on raskasta puuhaa. Orlando pitää vasemmalla kädellä niskasta kiinni, ei lyö oikeita koukkoa, mutta ei hän kehätuomari tietenkään siihen puutu. Joo, ei. Italialainen kehätuomari mielellään. Hyvä oikea!
molemmat löi parhaat iskussa ohi. Juho saisi vähän valmistella tuota takakäteen, että lähtee suoraan lyömään. Kyllä aivan, ja liikkua. Nyt hän jää niin kuin aina paikalle, kun Orlando tulee, niin se menee tahtoon puuroon tuottelu. Valtaisi ottaa pari askelta taakse ja siitä lyödä vasta. Orlando näköjään kyllä tulee siihen tilanteeseen. Ja sitomista. Turhaa sitomista. Liikko pitää Orlandon. Isku meni alas. Tuomari väliä on moksista. Nyt lyötiin jalat maahan molemmat ja alettiin iskemään. Kumpikaan ei oikein saanut. No jos tämän tilanteen olisi jompikumpi voittanut, kyllä se Orlandon puolelle meni tällä kertaa. Juhalla jää iskut liian vähäiseksi tuossa lähellä. Hän yrittää yhtä kovaa iskua. Orlando ehtii lyödä monta iskua jo tuossa välissä. Kova erä. Yleisö tykkää aina. Ja tykkää tietysti tässä erässä Orlandon esityksessä. Vai che sei un campione, vai Orlando, su, cerca d'insistere più i colpi sotto, ricordati. Manageri ryyttäs kehän nurkalle vaatimaan lisää tehoa. Hidastuksesta nähtiin Orlando hyvä takimmainen kohokoukku. Joo, se oli se mikä meitä säikytti täällä. Sinä urallasi, että on vielä ammattilaisena saanut sellaisia niin kovia otteluja kuin amatöörinä. Amatöörinä sä ottelit varmaan näitä kavereita vastaan, mitkä on jo listan kärkipäässä ammattilaisenakin. Niin mikä sinun, Amin, kaikista kovin ottelu on, mitä olet otellut? No, mä otin Suomen mestaruusottelun keskisarjassa, eli 72,5 kiloa, 10 erää Kai Kauramäkeä vastaan. Että se oli ehkä raskain ottelu, mutta sitten mä kävin ottaa Espanjassa 6 erää Emil Rusaevia vastaan, se meni kans pisteelle, eli voitin pisteellä. Ne kaksi ottelua on ehkä kovimpia. Niin ammattilaisena. Ammattilaisena. Joo. Sekä tuossa heinäkuussa Helsingissä Tuomas Kukleria vastaan. Siinä mä voitin 6 erässä keskeytyksellä, mutta sekin oli suht kova ottelu. Joo. Ja sun ottelut onkin mennyt erittäin hyvin ja kehitystä on tapahtunut. Nyt on, tää tulee ole erittäin raskas ottelu molemmille nyrkkeilijöille. Tässä ei pelkkiä kovia iskuja ja lähellä. Kummatkin on suht väsyneitä, mutta Orlando on näyttää olevan enemmän puristusta. Joo, puhtia. No kotikehää pakottaa. No aikana amatöörinä sä nyrkkeilit sellaisen kaverin kanssa, kun nyt te ylemmän välisarjan Euroopan mestari Sergei Zintsirouk. Minkälainen mies oli se Sergei Zintsirouk? No se oli ehkä mun amatööriuran kovin vastustaja. Joo. Tämä ukrainalainen. Mä ottelin Tallinnassa Karl Lehmann turnauksen amatööri. Pistelaskulla hävisin pistekoneella, oliko se jotain 11.5. Se oli ehkä mun kovin ottelu. Joo, ja hän on nyt ammattilaisten ylemmän välisarjan Euroopan mestari, eli varmasti kova mies. Oli, ja oli amatöörinä. Amatöörinä oli olympiapronssia ja MMHP:tä. Ja sitten mä kävin ottelemaan Italiassa Oleg Saitoviin vastaan. Kaksinkertainen olympiavoittaja. Joo, kultamitalimies ja Jyri Zellin vastustaja. Jyri voitti hänet Tampereen MM-kisoissa. Joo, niin välierissä muistaisi. Joo. Juha sai hyvän kohokoukun äsken perille, mutta jatkoa saisi tulla tarkempia osumia ja ei ole hyvä noin. Nyt taas Orlando tulee junalailla eteenpäin. Kyllä joo, ja Tolppola sai liikkua. Lähtee liikaa lyömään koukkua tässä lähellä. Maahan ja koukkutappelu. Kyllä mielellään saisi käyttää sitä taitoansa hyväkseen. Et liikkuisi nopeilla jaloilla ja iskisi vastaan. Ja taas kun on hyökkäämisen aika, niin hyökkäisi. Nyt oli hyvä yritys, mutta oikein meni ohi. Orlando ehti tyrkkää vasta. Nyt osui Tolppola
oikealla. Saisi enemmän Juho käyttää tuota vasenta suoraan. Kyllä ehdottomasti. Ehdottomasti jalkoja ja liikkumista ja vasenta suoraan, niin se vapauttaa ottelua ja varmaan olisi paremmat mahdollisuudet kääntää tilanteet eduksi. Tämä nyt on kuitenkin joka tapauksessa hieno asia, että suomalainen ammattinyrkki, eli hyvä Tolppolan erän päättäminen, erittäin hyvä isku siinä. No nyt meillä onkin aika vaikea paikka jo päättää, että kummalle annetaan. Mä annan niukasti Tolppolalle 90. Joo. Kyllä mä näen, että tämä erä meni tälle Orlandolle. Cerca la vita qualche azione, se tu fai un pochettino addietro. Hai capito Urla? O mandi a foto e lo colpisce, hai capito Urla? Su, lei fa mica sempre. Juolahan on kaksi ottelua, 8 eräottelua. Joo, takana. Takana, että kyllä Juholakin kokemusta suht pitkistä ottelusta on. On, ja hänellä on takula hyvä kunto. Hän on tunnollinen harjoittelija, harjoittelee kovaa ja käy vielä rakennuksella, tekee fyysistä työtä, niin hänen peruskuntonsa on varmasti hyvä. No nyt Pekka Mäellä ja Jaakko Helmisellä hyvät neuvot on tarpeellisia. Kyllä, jos joku on urheilija, niin se on kyllä Juho, että ei ole ikinä ottanut tilkkaakaan alkoholia eikä polttanut tupakkaa. Se on hieno, ja hän on ihan pienestä pojasta asti ollut siellä. No nyt Pekka antoi ohjeet vasemmalla suoralla, ja nyt heti meni vasemmat suorat perille, näin. No niin, nyt kato. Tilanne on aivan erilainen, kun Tolppola liikkuu ja iskee. Ellei Orlando tohon pääse kiinni, niin malttaa. Eli kuudennessa erässä Tolppola alkoi tekemään. No nyt Tolppola vaihtaa puolta. Vähän hyvä. Siellä kuuluu Pekka ohjeet, että heti kun ollaan lähellä, niin pitäisi ottaa vähän irti. Joo, ja nyt tämä erä lähti erittäin hyvin. Minun mielestä semmoista taitoa, mitä Juholta voi odottaa, niin hän nyrkkeli vasemmalla suoralla ja liikkumalla. Orlando ei saa taas. Joo. Näin. Ja nyt jalatkin tuntuu toimivan vähän. Tää on ihan turhaa. Tää on aivan turhaa tää lähellä roikkuminen. Että jaloilla pysyis kauempana ja heittäis vasemmalla kädellä paljon. Ja kyllä siinä tulee tilaa sitten lyödä oikealla. Ja vartalo on silloin tällä. Nyt oli hyvä isko. Aika hieno. Se on italialainen nyrkkeilijä, se niin kuin menee vaikka läpi kiveen pyrkii menemään. Nyt täytyy vaan Tolppolan olla kylmän viileä ja liikkuu pois. Ja lyödä vastaan. Joo, hänellä on hyvät jalat, hän pystyisi varmasti liikkumaan alta pois, mutta luonto pakottaa tappelemaan lähellä. Ja Orlando on tottunut olevan. No se oli hyvä koukku vartaloa. Oikeastaan ensimmäinen, minkä Tolppola löi. Ja taas. Kehätuomari huomattaa jälleen. Joo, kyllä Tolppolan silmätikkuna ja Orlando tekee just tätä, että pitää niskasta kiinni ja iskee toisella kädellä ja sellaista, että kehätuomari ei Orlandoa kyllä huomata, mutta ei ole paljon kyllä tietenkään puuttunut. Tämä on varsin tasainen tai puhdas ottelu, ettei ole sellaisia epäpuhtauksia tahallisia sääntörikkomuksia. Tää lähellä painiminen on turhaa tietenkin, rasittaa turhaa ja tekee nyrkkeilyvaikea. Näin. Ja ei, uudestaan kiinni. No, ei oo. Se on helppo sanoa täältä. Se on kyllä helppo sanoa täältä. Kyllä. Aijaa, nyt tuomari moitti Pekkaa, että ei pitäisi saa pitää meteliä siellä nurkassa. Ja nyt terä taitaa päättyä. Ai, nyt Orlando sai pari terävää osumaa. Erä alkoi erittäin hyvin Tolppolan kannalta, mutta loppu ei ollut niin hyvä. Mutta mä laitan ainakin edelleen Juholle 10-9. Joo, sä oot Juhon kannalta
Älä ala tuomariksi, me kehää vaan nyrkkeilemään. Niin, kai sun paremmin. Joo, ei me ei olla kumpikaan tuomareita, että me tehdään tässä, mikä meidän näkemys on. Ja meillä on tunne mukana Tolppolan puolesta, että se tulee helposti katsottua Tolppolan kannalta näitä tilanteita. Eli 6 erää oteltu ja 6 jäljellä. Joo, nyt ollaan puolessa välissä. Hyvä voimaiselta näyttää vielä Juha. Näin. Italialaiskehän tuomari. Tai mä en havainnut, että missä vaiheessa olisi esitelty. Uskon, että on italialainen kehän tuomari. Ai. Nyt olit aivan turha. Kädet putos alas ja antoi ihan vapaa reitin Orlandon oikealle. Orlando on ollut hallinnut tätä titteliä aikaisemmin. Aina jo kertaalleen vuonna 2001 hän hallitsi pienen aikaa tätä titteliä myös WBC:n International-titteliä hän on hallinnut. Otellut vuonna 2003 Julio César Merán de Losia vastaan ja voittanut. Tässä on tämä on ollut tekninen tuomio, eli siinä on jommankumman loukkaantuminen tapahtunut ja on laskettu pisteet. Tekninen tuomio ja sitten hän on otellut myös WBA-liiton eli World Boxing Associationin välisarjan international-tittelistä ja pitänyt hallussa sitä voittamalla Luis Mimounin nimisen kaverin Italiassa. Mutta mä en ymmärrä nyt tätä oikein. Toi on... Ei. Ja se on ollut Mustafa Poutsit. Ei sekään ollut titteli. Tässä on nyt virhe mun papereissa. No ei se mitään. Joka tapauksessa hän on ollut tämän IBF-liiton tämän sarjan Intercontinental-tittelin haltija aikaisemminkin. Ja eli kokemukseltaan aivan eri luokkaa kuin Tolppola, mutta myös kokemuksessa on oma rasituksensa, alkaa väsymään ja herkkyys ja semmoinen terävyys häviää aikaa myöten. Mutta kyllä Orlando nyt paiskii italialaisen tyyliinsä. Vähän on kummaltakin terävyys hävinnyt tässä erässä, että kyllä. Toivottavasti ainakin Juho piristyy tuossa erätaolla. Joo, ja mä jotenkin kyllä ai nyt taas turha kohakoukku nyt, että Orlando voittaa noin lähitilanteet. Joo, kyllä. Ja Tolppola, ai nyt tuli kaksi pahaa, nyt Tolppola on vaikeeta, nyt on oikein vaikea paikka. Ja pinnat taisi mennä Orlandolle tässä erässä. Joo, kyllä niukasti tää erä oli kyllä Orlando. Että maailman parhaat nyrkkeilijät tässä välisarjassa tällä hetkellä ovat Cory Spinks, Leon Spinksin entisen raskaan sarjan maailmanmestarin ja olympiavoittajan pojan Cory Spinksin hallinnassa on, tai pidetään yleisesti parhaana mestarina tässä sarjassa. Sitten Chap Judah, erittäin hyvä vasenkätinen, Antonio Margarito, Jose Rivera, Joshua Cotley, Chris Smith, Argentiinan Carlos Baldomir, Italian Michele Piccirillo, Jyri Cellille olympialaisissa 92 hävinnyt ja alemman sarjan eli alemman kevyen välisarjan titteliä monta vuotta hallussaan pitänyt erittäin kova taitava nyrkkeilijä, mutta alkaa olemaan kanssa jo veteraniassa ja lopettelemassa varmaan.
Ja Thomas Damgaard, tanskalainen, erittäin kova nyrkkeilijä, on myös arvostettu korkealle maailmalla. Ja maailman parhaat eurooppalaiset, ihan parhaat, niin ei välttämättä aina kiinnostunut näistä EM- ja EU-titteleistä varsinkaan, koska isommat palkkiot jaetaan näissä isojen liittojen varsinaisissa liittojen mestaruusotteluissa. Taas Juho näyttää vähän jäävän liikaa tuohon lähiöntä. Joo, näin on nyt te, ottelun juoni on mennyt siihen. Silloin kun Juhan liit taas 4 peräkkäistä osumaa, kun maltaa vähän pysyä pitemmällä. Mutta tämä lähitilanteet tässä auttamatta Orlando on vahvempi. Nyt kolahti päät yhteen vähän. Tuomari taas huomautti Tolppolaa, mutta ei itäs vielä. Painimista, turhaa painimista, eikä ole kauniin näköistä nyrkkeilyä. Orlando otti siitäkin pisteet. Aha, Tolppola pääsi kuittaamaan, joo. Hyvällä oikein. Toivottavasti ei anna tuomarin varoitusta. Joo, toivotaan. Nyt on pitkä aika vahtinut sitä Tolppolan päätä. Juho taistelee kyllä lujasti. Hän on suuri sydäminen urheilija. Ja nyt nurkkaan jaloilla nopeasti. Keskellä. Suomalaista ammattinyrkkeilyä tällä hetkellä pidetään aika vaisuna, mutta joka tapauksessa niin kuin Tolppolalla on ollut vuoden sisällä 6 ammattilaisottelua ja kaikki kotimaassa, eikö näin? Ja joo. Sulla on sama juttu, että 6 ottelua, niin ei se, ei muualla maailmassa juuri sen enempää saa otteluita. Et se on aika hyvä tahti, vaikka julkisuudessa ei paljon niistä puhuta. Ja nyt suomalaisen ammattinyrkkeilyn kilpailun järjestämisen painopiste on siirtynyt maakuntaan. Pohjoisessa on ollut kilpailuja, missä on ihan täydet hallit. Ja joulukuun 10. päivä Kuopiossa otellaan raskaan sarjan Suomen mestaruudesta. Mä uskon kovasti, että siellä on myös halli täynnä. Ja siellä on myös muita otteluita. Samuli Leppiaho ja Kai Kauranmäki ottelee ainakin. Joo, että Mika Tossavainen eiks myös? Joo. Tasaisia eriä nämä kaikki on. Tasaisia eriä ne on, mutta jos jompikumpi pitää saada voittaa, niin usein käy näin, että Orlando iskee ne hyökkäykset niin kuin perille ja Juho jää paikalle lähellä. Aluksi oli hyvä. 2 ekaa erää oli Juholta tosi hyviä ja sitten oliko se 4. Kuudessa erää minun mielestä hän lähti todella hyvin liikkumaan ja silloin oli se niin taito hänen kykyjensä mukaista nyrkkeilyä, mitä tietysti jokainen toivoisi, että nähdään. Eli parasta nyrkkeilyä, mitä Tolppola pystyy esittämään, niin se on aivan hienoa, loistavaa nyrkkeilyä kyllä, mutta täällä on, hänellä on hirveä halu taistella. Ja ei anna tuumaakaan periksi. Ei koskaan. Ai. Orlando pääsi turhaan. Tolppola suojaa tosi hyvin, pitää kädet ylhäällä, mutta silloin kun Orlando lyö, niin usein käsi on jo niin kuin, että tekee turhaa tilaa tonne Orlandon oikealle kädellä. Hyvä vasen. Näitä pitää taas. 3. peräkkäinen hyvä vasen suora. Ja 4. Tällä tapaa pitää nyrkkeillä. Ja siitä itse oma nyrkkeilyä niin kuin keventää hivenen ja sitten valmistaa vasemmalla vähän pehmeämmin ja kiskasta oikealla sinne perään ja vartaloon. Eiks näin? Kyllä. Miten olisi hyvä taktiikka. Mä uskon, että Pekka
Mäkinurka sanantanut aivan ohjeet, mutta Tolppalan kokemus on vielä niin vajavainen, ettei ihan riitä siihen parhaan päin. Tää on vaikea laji. Nyt oli molemmin puolin niin hyvät osumat. Juholla usein silleen, että hän ei saa niinku välttämättä kaikkia irti, mutta tässä on niin 12 erää aikaa. Niin joo, ja nyt Juho parantaa koko ajan. Täytyy parantaa. 4 viimeistä on menossa jo. Kulmamiehet yllyttää Tolppolaa kovasti ja uskovat, että Orlando olisi väsymässä pahasti, mutta ei se nyt hirveästi näytä siltä, että Orlando olisi paljon enemmän väsynyt kuin Tolppola. Hänen iskunsa lähtee kuitenkin suht terävästi vielä. Ja hyvä vastaisku, näitä pitäisi enempi tulla, että Orlando joutuisi pysähtymään väkisin. Vasemmalla eteen ja oikealla vastaan. Nyt oli hyvät osumat Tolppolalla. Väistöjä, liikkumista ja vasenta suoraa toivoisi paljon enempi Tolppolan nyrkkeilystä tällä hetkellä. Saattaisi helpottua tilanne. Hyvä oikee. Erän loppu oli mun mielestä ainakin Tolppola. Joo, hyvät osumat. Vaikea sanoa, hyvin tasaisia eriä. Kaunis italialainen numerotyttö. Enemmän pukeissa kuin täällä Pohjolassa yleensä numerotytöt ja varsinkin Amerikan puolella. Valmentaja nimi on meille tulleiden tietojen mukaan Danilo Pajela ja Mikelle Orlando nyrkkeilee Lorenin tallissa. Ja tämä IBF-liitto, niin tämähän on yksi suurista liitoista, arvostetuista liitoista. Ja IBF-liiton mestaruusottelut, varsinaiset mestaruusottelut, ne on yleensä maailmantapahtumia. Ja tämän Euroopan IBF-liiton vetäjä, puheenjohtaja, presidentti, mikä lienee, on IBF-liiton varapresidentti Benito Montella, ja hän järjestää kyllä italialaisille aina mahdollisuuksia päästä näihin titteliotteluihin. IBF-liiton puheenjohtaja on nainen, yllättävää kyllä, Marian Muhammad niminen nainen, joka hallitsee tätä liittoa, johtaa New Jerseystä käsin. Tolppolan ammattilaiseksi siirtyminen monien mielestä tapahtui niin kuin hivenen yllättäen suht nuorena ja että hän ei jäänyt odottamaan mahdollista olympiapaikkaa, vaan alkoi ammattilaiseksi, ja mä ymmärrän kyllä hyvin näitä, jotka alkaa, kuten myös sinun kohdalla kävi näin, että mikä sun sai tekemään päätöksen siirtyä ammattilaiseksi? No, mulla oli se silleen ehkä vähän taloudellinen juttu, että ei olisi voinut silleen ehkä tehdä päätoimisesti mitään töitä tai Juhoa lainatakseni, että
eihän sitä lusikolla syödä, eikä mankoilla. Niin aivan, näin se on ollut. Että amatöörinä tuli kierretty niin paljon turnauksia ja leirejä, että työelämässä olisi ollut ihan mahdoton olla. Kyllä joo, joo, se on varmaan. Ja sitten mä uskon, että siinä on vielä suurempi, jos tätä Suomen alaisen ammattinurheilun historiaa, niin kyllä täällä on nämä rikastumiset jäänyt suht vähin kuitenkin, että varoittavia esimerkkejäkin on paljon, mutta mä ymmärrän jotenkin sen sellaisena, että tällaiset, ketkä nyrkkeilyyn paneutuu ja todella pitää nyrkkeilystä, niin kuitenkin ammattinyrkkeily on se nyrkkeily, mikä on niin kuin isolla äännällä. Amatöörinyrkkeily on tavallaan niin kuin valmistautumista ammattinyrkkeilyyn. Se asenne, vaikka Suomessa nyt tällä hetkellä kumpikaan laji ei ole kovinkaan korkealla kansainvälisesti, mutta kuitenkin niin kansainväliset ammattilaismestarit muistetaan paremmin kuin amatöörimestarit. No kyllähän amatöörinyrkkeily on antanut hirveästi ja päässyt reissaamaan ja nähnyt maailmaa ja saanut asua hienoissa hotelleissa ja päässyt tosiaan Nyt oli hyvät osumat tolppulalta. Ja päässyt reissaamaan, mutta ei sillä kyllä ruokaa tosiaan eikä vuokraa maksettu niillä tuloilla. Että joo, näin se on. Tämä on ei pieni laji ja tässä on vähän liikkuu rahaa, tosi vähän. Ei tässä nytkään mitään miljonääriä olla, mutta saa aina ottelusta jonkunlaisen korvauksen. Tässä oli hyvä osuma Tolppolalta ja nyt näyttää ihan todella, että Orlando alkaisi olemaan väsymyksen merkkejä reilusti. Nyt Tolppolan pitää kiristää. Tolppolan väistämättä tappiolla tässä nyt tässä ottelussa ja Orlando osoitti selviä väsymisen merkkejä edellisessä erässä, mutta kaksi erää jäljellä enää ja nyt täytyy panna kaikki peliin, jos voitto tulee. Mun on vaikea uskoa, että Juholla taitaa olla pieni haava on joo, mutta kyllä noi on Orlandonkin poskipäät aika korkealla ja silmäturmoksissa, että osumia on otettu ja annettu puolin ja toisin, niin kuin nyrkkeilyssä kuuluukin. Juhon pitäisi vähän tuo tähtäintä laittaa alaspäin, että Orlando painaa joo vähän päätä alas. Tää on hyvin tasaisia eriä, jokainen, mutta minun mielestä Tolppola ei nyrkkeile nyt täysin kykyjen mukaan. Okei, ajatellaan, että etukäteen suosikki, hyvin kokenut, monia titteleitä hallussa pitänyt Orlando, on etukäteen suosikki selvästi, että siihen kun verrataan, niin Tolppola on pistänyt todella pahasti kampoihin, mutta minun mielestä hänellä on kyvyt vielä paljon parempaa. Niin, eikö munkin näin mielestä kyllä Juho joo pystyisi vieläkin parempaan. Joo, mutta hän sen oman taitonsa nyt löytäisi oikein tuolta, että hänhän on taistelija. Hyvin hän on otellut. Joo, erittäin hyvin. Ja Orlando sai pari pahaa osumaa, ja taas oikein meni perille. Liikkumista ja etumaisella kädellä valmistamista. Pienehkö suomalaiskatsomokisa ääntä? Kyllä siellä suomalaisia ääniä erottuu. Hyvä vasen koukku. Nyt olisi saanut olla ruutiin vaan siinä. Se osui ihan puhtas. Mutta Orlando kuittasi. Ja pää pystyy. Tuomari, no se oli totta, että Tolppola oli alhaalla, mutta ei ammattinyrkkeilyssä niin, että molemmat työntää päätä alas ja väistää se varsin 10 metriä, niin se on. Ja Euroopassa Mikele Orlando on 11 Euroopan mestarin haastaja virallisella Euroopan listalla. Ja eli jos kuvitellaan, että Orlando olisi 11 paras, niin siellä on vielä kovia äijä edessä. Kyllä. Joo, eli kyllähän tämä on ihan hieno Tolppolalta esitys ja kokemus päästä tällaiseen mukaan. Suomen tai maamme laulut soja Suomen lipun perässä sisirialaiskehässä, niin se on sellainen kokemus, mikä ei unohdu. Ja
Nyt voittoa vaan, jos pyrkii, niin täytyisi kyllä parantua huomattavasti tämä tilanne. Euroopan mestarina, virallisena Euroopan mestarina on ranskalainen Frederic Clouz ja virallisena haastajana on Thomas Damgaard Tanskasta. Onhan tuossa Euroopan listalla tosiaan on siinä kovempiakin kavereita kuin Orlando, mutta on siellä heikompia. Kyllä, kyllä, kyllä näin on. Nyt Tolppulat pitäisi kyllä saada ratkaisu. Ratkaisu. Hyvä ja tasainen ottelu tämä, mutta minun paperissa Tolppola on selvästi häviöllä. Ei riitä enää viimeisen erän voitto. Mun paperissa Tolppola johtaa niukasti, mutta no mun paperit. Joo, aivan joo. Ja mä tiedän, että sulla on vielä enemmän tunnetta mukana, kun hän on sun harjoituskaveri ja monivuotinen joukkuekaveri ja kaikki, niin se vielä enemmän. Kyllä minullakin, niin ehkä mun paperissa menee aika paljon tän Tolppola voittoisesti nämä mun pinnat, mutta kyllä mun mielestä Orlando johtaa selvästi muutamalla pinnalla. Eli tän vikan erän voittokaan ei riitä, ellei saa tätä ottelua päättymään ja täyttää. Toivotaan. Ja kättely, viimeinen erä alkaa. Nyrkkeilyssä on tapana kätellä ennen viimeistä erää ja silloin pannaan kaikki peliin, mitä ikinä lähtee. 11 erää on nyrkkeilty ja 3 minuuttia enää vielä. Nyt koko sielu mukaan ja Tolppola aloitti hyvin, erittäin hyvällä vasemmalla suoralla. Ja Tolppolalla on muuten haava vasemmassa silmäkulmassa, aika reilu haavakin jo, mutta pojat on kulmassa saanut hyvin se pysymään, ettei se vuoda eikä haittaa paljonkaan varmaan ottaa. Ja nyt on hyvä nyrkkeily ja nyt on Tolppolalla oikein hyvä nyrkkeily. Ohi meni tää hyökkäys. Pitäisi olla vielä 3 erää lisää, niin kuin ennen vanha oli 15 erää titteliotteluissa. Niin saattaisi olla, että se auttaisi Tolppolaa. Ja hyvä vastaisku, hyvä vastaisku. Mä uskon, että tää vaikka nyt vielä jaksaisi. Nyt on meinikko. Oli hyvä vastaisku. Se teki kipeitä kyllä varmasti Orlandoa toijasti. Ja Orlando niin notkahti pikkusen, mutta hän on kokenut eikä ole moksiskaan. Tosin Orlandon listalla hänen ainoa ulkomailla käyty ottelu oli Nürburgrissa Saksassa ja hän hävisi turkkilaiselle Agusumille tyrmäyksellä viidennessä erässä. Ja nyt vielä toivottaa yhdessä oikein kovasti, että tuossa olisi semmoinen todella luja pommi. Jackpot. Joo. Nyt vaan irti ja joo. Orlando myllyttää, mutta eipä joo. Se juuri osunut. Joo, ei. Tämä mulla oli kello päällä aloittaessa ja piti seurata, että onko erät oikein mittaisia, mutta niin kuin se aina unohtuu helpolla. Se on. Tässä on ottelu yleisö on tyytyväinen. Tässä ottelee molemmat ottelee reilusti loppuun asti. Orlando löi reilusti vyötärön alapuolelle. No tuomarille ei ollut tällä kertaa mitään sanomista, mutta Tolppolalle hän on jatkuvasti huomautelu puskemisesta. Paini Orlando sitoo molempia käsiä. Ja nyt ei. Kova oikee. Orlando roikottaa vasenta kättä alhaalla, niin pitäisi saada tuosta yli lyötyä. Ohi Orlandon hurja oikea ja ottelu on päättynyt. Ei auttanut, vaikka olisi tämän vikan erän voittanut, niin kuin nyt laitetaan ainakin mun papereissa se. Kyllä mä kyllä otan juhlata viimeiseen. 18. Ja yleisö. Kotikehässä Juho olisi vaan ainakin voittanut tänne, että mun mielestä oli sen verran tasainen ottelu. Että. Kyllä oli hieno ottelu ja mä ylpeänä saa olla
Tolppola yrittämisestänsä ainakin ja kovasta taistelusta, mutta hän ei koko taitojensa mukaan ei pystynyt esittämään täällä. Ehkä jännitys, ehkä joku yliyrittäminen, niin ei aivan minun mielestäni. Ei, et Tolppola pystyisi parempaan nyrkkeilyyn vielä. Mitä mieltä sinä olet? Kyllä, mä vähän epäilin kumminkin sitä kuntopohjaa, että 12 erää kovalla vauhdilla. Niin mä vähän epäilin, mutta tosi hyvin Juho jakso, että olisi tosiaan jaksanut vielä ne 3 erää siihen, että niin, se olisi ollut 15 erää. Mutta taidollisesti olisi kyllä voinut vähän enemmän käyttää jalkoja ja etumaista suoraan ja hakea sitä kautta sille takimaiselle paikkaan, että lähti vähän liian suoraan. Joo, näin mä näen, mutta se on Tolppolan. No, tuomarit laskee siellä ja valvoja tarkaistaa tuomareiden antamat pisteet ja kohta nähdään, mikä on tilanne. Ottelu on päättynyt kovan taistelun jälkeen ja he ovat ystäviä. Siinä taisteltiin henkeä ja vereä. Niin kuin elämästä ja kuolemasta taistellaan. Ja ottelu on ohi, silloin on ei pienintäkään vihamielisyyttä eikä mitään. Ottelun jälkeen sitten ollaan aina parhaimpia kavereita. Kyllä. Jutellaan vielä pukuhuoneessa. Joo, tää on hassu laji. Tää ei välttämättä ole järkeen käypää toimintaa, mutta tää on hieno laji. Punnituksessa näytetään vihasta naamaa. Joo. Päättäjäisissä ollaan kavereita. No niin, tuomarit sais laskettua pisteensä, laittakaa computerit käyntiin ja... Mutta ottelu antoi ainakin Juholle enemmän kuin ne muut ottelut yhteensä. Aivan varmasti antoi kokemusta. Mä olen sitä mieltä, että vaikka tässä nyt tappio olisi tullutkin, niin silloin kun olkoon urheilu ei mikä hyvänsä, niin yrittää parhaansa, niin on aina jollakin tapaa voittaja. Kyllä. Nyt kun ymmärtäisi italiaa, niin saisi niitä numeroita vähän. Ei kuule mitään selvää mennä. Ensimmäinen tuomari. Joo. Orlandolle. Grafiikka on vähän heikko, saisi olla näitä enempi näitä. Ratkaisematon, oliko näin? Taitaisi mennä tolpulla. Joo, haja ääni tuomio. Voi veli, että tää oli, no oliko näin lähellä? Eli 2 italialaista tuomaria antoi ilmeisesti italialaiselle ja... Oliko siellä saksalainen? Mä en tiedä, kun ei ilmoittanut meille etukäteen tänne näitä tuomioita. Ja tuomaria.